Avattu poikien toimintaleluja esittelevä näyttely, jossa voi käydä ihmettelemässä satoja erilaisia figuureja He-Maneista Tarzaniin. Yhdysvalloissa jo 40-luvulla suositut poikien toimintalelut ilmestyivät Suomen kauppoihin vasta 80-luvulla. Johtohahmona oli He-Man, jonka esikuvana oli näyttelijä Arnold Schwarzenegger. Usein hahmot tykötarpeineen luovat kokonaisen oman fantasiamaailman, joista esimerkkejä Pohjois-Pohjanmaan museon näyttelyyn on saatu muun muassa Petteri Höglundin yksityiskokoelmasta. Mikä siinä kiehtoo? Se on se miekka ja magia ja toisaalta myös teknologia, mikä siinä on mukana. Yleensäkin nämä, mihin on nähty vaivaa, että on luotu ihan todellinen maailma sinne taustalle. Poikien toimintalelut ovat ikään kuin vastakohta tyttöjen nukkemaailmoille. Usein toimintaleluissa esiintyy myös hyvän ja pahan taistelu, joka ei nukkemaailmassa ole niinkään esillä. Mitäs kun mä sanoin, että nämä on poikien leluja? Onko nämä sun mielestä poikia? On. Mikä tekee niistä poikien leluja? Koska ne näyttää ihan poikien leluilta ja ne on pahoja ne siinä. Voiko tytöt leikkiä poikien leluja? No ei oikeastaan. Miksei? No koska tytöt ei tykkää poikien leluista, mutta jotkut voivat tykätä. Viidakon valtias ja universumin herra, poikien sankareita Tarzanista Hämähäkkimieheen näyttely on avoinna marraskuun 2. päivään saakka. Ja Viisa kertoo,